Heippa! Olen nyt ollut 3 päivää kotona toipumassa flunssasta ja edelleenkään, en tiedä kuuluuko teille äänestä, niin en ole parhaimmillani ja en ole täysin toipunut, mutta on myös tosi ok liikkua oman vointinsa mukaan. Ja tänään mulle tuli semmoinen päivä, että saattaisin kaivatakin vähän liikettä myös. Hartiat, niskat on ollut jumissa. Ja semmoinen raikas ulkoilmakin tekee yleensä hyvää. Tuo vähän semmoista unipainetta myös. Mulla oli vaikeuksia nukahtaa eilen illalla. Niin täällä ollaan nauttimassa edes pienistä valonpilkahduksista, mitä tähän vuoden aikaan voi vielä saada. Tässä on just yksi se etu, että ei ajattele liikkumista hirveän mustavalkoisesti joko teen täysillä tai en tee ollenkaan. Koska se on nyt itsestään selvää, tai ainakin toivottavasti, että kun on kipeä, niin silloin ei voi tehdä täysillä. Mulla on tällaista ihan niinku tosi kävelyä tällä hetkellä. Ja ehkä enemmän se idis on vaan siis se, että en nyhjötä kotona paikallani ja vähän sen liikutan kehoani kevyesti. Ja vähän ulkoilutan kehoani kevyesti, että mä saan ulkoilmaa. Että niin kun, nääkin on tärkeitä elementtejä, vaikka tässä nyt ei ole todellakaan mistään kunnon kohotuksesta kyse, eikä sen tyyppisestä itsensä haastamisesta tai pitää tuntua pahalta, koska muut ei tule tuloksiin. Niin tähän ei olekaan sen tarkoitus. Etenkin tällaisina hetkinä korostuu se, että miten tärkeää on pystyä ja osata kuunnella ja kunnioittaa omaa kehoa ja sen rajoja. Eli just se, että mun ei tarvitse lähteä pitkälle lenkille, mun ei tarvitse tehdä kovaa, mä voin tehdä jotain oikeasti tosi kevyttä. Se on tosi ok, se ei ole turhaa, siitä on hyötyä, siitä voi olla paljon iloa. Ja samalla herkistellä korviani ja tuntoaistejani siinä, että milloin riittää, että milloin käännytään kotiin, että ei ole mitään tiettyä matkaa, ei ole mitään tiettyä aikaa, mikä mun pitäisi nyt suorittaa, että tää olisi hyvä lenkki. Kun se ei ole missään kohin nyt tämän liikkumisen pointti. Ja etenkin sairaana tämä korostuu ja tämä on tärkeää, mutta tämä myös toimii ihan muussakin perusarjessa, kun on vaikka tosi paljon kuormitusta meneillään. Mä en tiedä kuuluuko, mutta mä kuulen käpytikan. Ja mä oon joskus pelastanut yhden sellaisen ja vienyt sen hoitoon ja sitten se on vapautettu luontoon. Ja aina kun mä kuulen yhden käpytikan tai näen sellaisen, mä mietin, että onko se pelastama käpytikka. Ja tämäkin esimerkiksi on nyt vaan niin semmoinen kokemus, minkä mä nyt voin saada tästä ulkoilesta. Vaikka tässä ei nyt ole mitään kunnon kohotus. Tai olen hyvä ihminen kun liikun juttua. Tää voi tarjota niin monia eri juttuja. Hyviä juttuja. Mä huomaan myös, että mun oma mieli on ihan eri tavalla piristynyt, kun pääsee vähän ulos. Että on harmaata, mutta näkyy vähän sitä päivänvaloa paistetta, mitä mä en niin kuin sisälle asti oikein näe kotona istuessa. Niin tää on jotenkin tosi tärkeää, että se aurinko oikeasti on olemassa. Se on tuolla jossain ja täällä on vähän jonkin verran vielä valoa. Tai täällä on valoa. Jukas kallio. Joo. Niin, että pääsee vähän niin kuin nauttia tämmöisestä ja laajentaa sitä omaa olohuonettaan, missä viettää nyt aikaa. Että tää on niin kuin, myös tämmöiset asiat on niin kuin tärkeitä ja niitä olisi hyvä arvostaa. Tästä omasta sairastamisesta vielä sen verran, että olen mitannut kuumetta tässä niin kuin parin päivän ajan ja ei ole ollut kuumetta. Olo ei ole mennyt varsinaisesti merkittävästi mitenkään huonompaan suuntaan. Niin mulla on siinä mielessä ihan ollut turvallinen olo just lähteä liikkumaan. Ja liikkumista suositellaankin sen oman olon mukaan. Että siitä myös voi tulla ongelmia, jos makaa vaikka 7 päivää paikalla eikä tee yhtään mitään. Ainakin niin kuin mä sanoin, että niskat on jumissa ja vähän alkaa sattua. Ja huomasin, että unensaanti myös vaikeutuu, kun ei tule unipainetta millään. Niin
Niin tätä vaan tarkoitin ehkä, että no jos oot kuumessa ja oikeasti on tosi huono olo tai muuta vastaavaa, niin ei kehotuksen ei ole, että menen vähän kävelee ja pikkasen tee jotain kevyttä. Ei tarvi, oikeasti saa levätä ja vaan olla ihan niin kuin paikoillaan, että sillä lepolla on paikkansa. Ja mäkin tein sitä 3 päivää, että mä en tehnyt yhtään mitään, että se on tosi fine. Ehkä se mun pointti on siinä, että mitään ei tarvitse tehdä pakoneessa. Ei ole pakko levätä, jos oikeasti pystyy liikkumaan niin kuin riittävän hyvinvoivana. Ei ole pakko liikkua, jos on huonovointinen. Pakko liikkuminen on asia erikseen, eli totta kai nyt tämmöiset disclaimerit tähän, että jos tuntee huonoa omatuntoa, kun ei voi liikkua, kun on kipeänä ja sen takia menee liikkumaan, kun on vain vähän kipeä, niin se on asia ihan erikseen, että sitä suhdetta liikuntaa täytyy työstää. Mutta jos niin tässä munkin tapauksessa kyse ei ole siitä, että no jotenkin, että mun täytyy mennä liikkumaan, vaan just se, että mun keho kertoo, että tulee jotain jo kremppaa, enkä minkä takia pitää lähteä, tai tuntuu siitä, että tekisi hyvää, niin sitä saa kuunnella myös. Sanotaan näinpä, että sitä saa myös kuunnella. Ettei se, että no en saa liikkua. Mutta sama myös, että on myös lupa olla liikkumatta.